Täältä löytyy kattoluukkua. Sitten on Bose. Airbageja löytyy täältä sisältä ihan tarpeeksi. Niin on turvavarustetta, kattoluukku on siinä ja tästä liikkuu ylös ja alaspäin liikkuu. Ja tästä saa tämän auki kokonaan. Kaikki pelaa. Sähkölasit toimii. Rattivaihteet. Automaattivaihelaatikko, joka on vaihdettu vähän aikaa sitten. Sitten löytyy penkinlämpärit. Automaatti-ilmastointi. Sitten tämmöset hyvät nahkajakkarat, oikein mukavat istua ja hyvässä kunnossa. Ja. Moottori pyörii nätisti. Siihen on laitettu niin. Alipaineletkua ja ruohotin putkeen, niin se käypi nyt nätisti ja. Siellä se hyrskyttää. Kyllä. Se on moro.